Se oli siellä semmoinen ongelma yhteen aikaan. Niitä oli jatkuvasti oli niitä dynamiittimiehiä siellä postin kimpussa. Muun muassa juuri siellä Nurmeksen radalla. Siellä oli monessa paikassa ne kävivät siellä, kun oli öisin, ei siellä asunut ketään niissä asemarakennuksissa ja ne räjäytti niitä kaappeja siellä. Se oli aikamoinen riesa. Tuollakin Pankakoskella kävi niin, että ne olivat yrittäneet, se oli osuuspankin uusi rakennus, se oli holvi siellä. Ne oli yrittänyt sitä räjäyttää, sitä holvin ovea, mutta eivät onnistuneet, mutta saivat sen sytytettyä talon palamaan. Ja sitten mäkin jouduin sinne sitten menemään ja onkimaan niitä sitten sieltä niitä hietunneita rahanpalasia jostakin, saisiko niitä jotain vielä, niistä jotain kasaa. Se oli hankala tapaus. Se oli monessa paikassa oli sama juttu, että ei saanut, kun ne räjäytti, niin se teki niin paljon semmoista, että ei saanut selville, mitä sieltä oikein mennyt. Joo. Siellä oli aina kuitenkin, saattoi olla 100 000 markkaa jo, mitä se oli, kun se oli aina pankkienkin pankki oikeastaan. Joo. Posti. Kun ne toivat sinne aina rahansa pankinkin. Joo. Ja sieltä ne lähetettiin eteenpäin. Kyllä ne rosvot osasi, siellä se Koljo, Sorjonen oli yksi semmoinen ja mitä niitä oli muita. Niitä oli ne on vieläkin esiintynyt televisiossa, ne samat äijät. Ja nimi on tuttu mulle. Joskus on ollut vielä. Ja. Ne on ollut silloin sitten semmoisessa parhaassa iässä olevia, mutta kuitenkin huomattavasti mua nuorempia. Ne oli hankalia tapauksia. Kyllä niitä kaikenlaisia on. Joo. Koijareita. Niin. Se oli tietysti oikeastaan semmoisia, ei sattunut minun aikana niin, että olisi aseella uhattu. Eli semmoisia ryöstöjä, puhtaiden ryöstöjä. Ne kävivät yleensä yöllä. Yöaika, joo. Ne olivat hyvinkin arkoja ihmisiä ne rosvot. Se on kurja, jos joku me laitettiin niitä kaiken maailman hälytyslaitteita sitten niihin. Kyllä sekin kalliiksi tuli, kun niitä sitten laitettiin kaikki joka paikkaan. Oliko niistä apua? No kyllä niissä oli jonkin verran. Ne, siitä seurasi vaan se, että ne meni semmoisiin paikkoihin, missä ei ole hälytyslaitteita. Kyllä niistä oli apua. Niissä semmoinen motti pantiin siihen lukon päälle, jota ei saanut millään. Se oli apuavaimella avattiin. Siihen ei saanut millään tavalla dynamiittia siihen lukkoon. Joo. Se auttoi aika paljon. Sitten oli semmoinen kemiallinen ampulli, joka tahri kaikki rahat. Miten se laukesi sitten se kemiallinen patruuna? No silloin kun se paukahti, niin se ampulli räjähti ja tahri kaikki sisällön. Joo, joo. Silloin se dynamiitti tää. Niin. Joo. Ei siinä ollut, ei niitä voinut käyttää, niitä rahoja. Ensimmäinen kerta järjestettiin tuolla Turussa. Se oli virkamiesliitto, joka järjesti semmoisen postivirkamiesliiton aloitteista puhekurssi. Ja siellä oli semmoinen logonomi Otro Kontturi muistaakseni hänen nimi oli, joka sen piti. Ja se pani meidän jokaisen sitten ensinnäkin kirjoittamaan jonkun aiheen ja sitten esittämään sen siellä sen porukan edessä. Ja mä muistan sen vieläkin sen ensinnäkin sen tilaisuuden muistan, niin mä muistan sen aiheenkin. Ja mä oon sen esittänyt vielä tälläkin monta kertaa sen saman kauan sen kirkosta. Joo, joo. Pikkupojan näkemys. Joo. No se oli tietysti fiktiota, mitä suurimmalta osalta, mutta se meni täydestä kyllä. Joo. Mä muistan sen sitten, sen tilanteen. Mä olin vähän matkaa päässyt, niin sitten
1-2 loppuu sanat. Joo. Tuli semmoinen jäätävä hiljaisuus. Mut sitten mä ponnistelin ja sitten mä jatkoin kuitenkin. Ja eikä se sitä se opettaja pitänyt pahana sitä. Hän totesi, että se katkesi siinä, mutta tämä esitelmä oli kyllä hyvä. Joo. Hänen mielestänsä. Jotakin on semmoisia jäänyt vieläkin muistiin, semmoisia jotakin tarinaa, jota mä joskus olen sitten ihan vaan esittänyt jossakin porukassa tuolla veteraaneilla tai sitten omaishoitajayhdistyksen tai jossakin missä liittyy. Kyllä tuollahan me joudumme aina puhumaan, olin rotareissa 40-30 vuotta. Ja siellä oli aina se luokiten esitelmä, joka kerran vuodessa piti pitää. Yeah. En mä tiedä, oliko se viimeinen esitelmä. Mulla ainakin joskus mä oon pitänyt semmoisen otsikolla esitelmä esitelmänpidon vaikeuksista. Yeah. Yeah. Mulla oli ihan koulussa jo aikamoinen taito ja halukin kirjoittaa monenlaista. Kirjoitin hyvin paljon. Ja jälkeenkin päin mä oon kirjoitellut. No, se osittain se johtui nyt tässä sitten kovasta rahapulasta, kun mä voisin lähettämään lehtiin semmoisia pikkutarinoita. Ja niistä maksettiin aina joku markka. Ja varsinkin jos oli valokuva mukana, niin niistä sai sitten hyvänkin hinnan. Joo, joo. Ja sitten noihin ammattilehtiin, se oli semmoinen kuin Penninki, Postipankin oma lehti, niin se maksoi aika hyvin aina. Ja kerrankin se päätoimittaja Makkonen sanoi, että tuollaisen tarinan olisin itse halunnut joskus kirjoittaa. Jaa. Että ilmeisesti oli hyvä sitten. Jaa. Että enemmän siis toi kirjallinen muoto mulla on ollut niin kuin vahva, mutta kyllä sitä sitten joutuu tottumaan siihen esittämisenkin väkisin, kun oli jossakin muista tyyppiä siellä vastassa. Joo. Ja esimiehenä kyllähän sitä täytyy. Eihän sitä voi olla tuppisuu. Oli pakko se. Oli semmoinen, jos mua kutsuttiin johonkin postimiesten tilaisuuteen tai postivirkamiesten tilaisuuteen, niin oli pakko selkeästi esittää joku tervehdys. Eikö se ole sillä tavalla käynyt, että hei sun muille terve. Ja. Ei se niin käynyt. Joo. Jotakin se täytyy sitten kertoa. Ja. Mä juuri kattelin äsken tuossa niitä vanhoja, niin siellä oli löyty aikamoinen nippu vielä semmoisia vanhoja juttuja. Joo. Mä oon tuonne tallentanut kyllä osan oikein virallisia esitelmiä, niin kuin olen joutunut pitämään lähinnä Rotariklubissa Kuopiossa, siellä me joudun hyvinkin paljon. Mutta sitä ennen, mä joudun kerran sellaisenkin tilanteeseen, kun oli perustettu se ensimmäinen autobussitoimisto Suomen maahan. Ja se kulki sitten tuolla entisessä Karjalan pitäjässä. Postitarkastaja Kokkonen oli luvannut sille opettajalle, että heitä tullaan pitämään postiaiheinen esitelmä siellä koululaisille. Ja se sanoi mulle sitten, että mene sä Timo pitämään se, mutta käyn nyt. Mä sanoin, että joo, että mä käyn ensin tutustumassa tilanteeseen, että millainen se on. Ja mä menin sinne, niin se opettaja oli sitä mieltä, että se pitää bileitä nyt heti. Heti? Niin. Ja se piti ihan extempore pitäisi. Niin, mä olin vähän ihmeessä, niin sitten se tuli tosiaan extempore. Sanottiin, että Churchillhän oli kuuluisa siitä, että se piti extempore esitelmiä, mutta se totuus oli, että se hyvin huolellisesti ne valmisteli. Ja. Kyllä se on aika vaikea, mutta ei sen puolesta, jos riippuu siellä, mistä aiheesta. Jos on tuttu aihe, niin oli perinpohjan tuttu tämä posti. Joo. Jotta kai mä siitä nyt pystyn jotakin sanomaan. Mutta se, että
Että kerro nyt tommosille kakaroille, tommosille 8-9-vuotiaille. Ne on vähän eri asia kuin isolle ihmisille. Ja ne katteli mua ja vähän niin kuin pelkäskin mua vissiin. Mä katselin sitä, että ne, ainakin ne katteli ylöspäin mua. Joo. Se oli semmoinen uusi tilanne mua. Onnistui kuitenkin. Se on vaikea semmoisen sopeutua yhtäkkiä. Se oli Laajoen kansakoulu, mä muistan sen. Se heikkous mulla yleensä, että mä pidän liian pitkiä juttuja. Joo. Ei ole ollut aikaa valmistua riittävän lyhyttä puhetta. Sanotaan näin. Mitä oot tykännyt olla eläkkeellä? No ihan kiva tää on ollut, tää alkuvuodet varsinkin, niin nyt näin noita 5-6 viimeistä vuotta on ollut hyvin hankalia tässä, kun on ollut tässä omaishoitajana. Enkä itsekään niin enää niin kovin vetreässä kunnossa ole. Joo. Mutta sentään vielä omin jalan kuljen. Niin autolla ajelet vielä? Ajan mä autollakin vielä. Kävi semmoinen onneton tapaus, että mun toi olkapää jouduttiin leikkaamaan ja oikeastaan 2 kertaa. Ja se on edelleenkin vähän semmoinen huono, että se on kyllä. Joo. Loukkasitko näihin vai? En mä loukannut sitä, mutta se vaan alkoi oireilla ja leikattiin. Ja sitten se ensimmäinenkin leikkaus ei onnistunut, eikä toinen sen paremmin. No sitten mä hain tuolta jostakin niitä korvauksia tuolta, mutta ei ne ole tyytetyjen päässä kauhean, että paperit piti täyttää. Joo. Ei niitä mitään saanut. Tuolla kipuklinikalla sitten hyppäsin tuolla. Siellä oli erinomaisen hyvä hoitaja, kipuhoitaja. Se oli sitten fiksu ihminen. Se aina omin takeista soitteli mulle, että mitä nyt pitäisi tehdä. Ja järjesti kaikki asiat. Erinäisiä todistuksia saada, niin mä soitin sille vaan, niin se hoiti sieltä lääkäriltä etinä. Ja joo. Kaikki tuli. Se oli kyllä hyvä, että mä koskaan semmoista niin hyvää hoitoja tavannut missä. Sattui muuten vasta oikeastaan jälkeenpäin senkin sitten kuulin, että se oli yhden veteraanin tytär. Joo. Semmoisen mun veteraanin veljeni tytär täältä Harjovalosta. Kello on aika paljon. Semmosta. Kiitos. Niin, oletko sinä lukenut tämän kirjaa, se Murtuneet mielet? En ole lukenut.